Ja oikein paljon tervetuloa uuden J-Hakan YouTube-videon pariin. Tässä videossa preppaillaan meidän vanha Mersu uuteen uskoon, maalaillaan sitä vähän uudestaan, tehdään konttiin erittäin tyylikäs lowriderin maalaus ja laitetaan vähän ylileveät vanteet alle. Jos tämmöiset radikaalit auton madalushommat ja tuunailut kiinnostaa, niin oot löytänyt meinaan oikealle kanavalle. Lähdetään suoraan tekemisen pari, kun Saku ja Nikke rupeaa leipoon Mersuun maalauskuntoon. Ottanut joskus ennenkin. Meillä olisi jobi. No. Eli tosiaan meidän täytyy purkaa Mercedes ja valmistella se Arpille tonne kammio. Minä ja Saku, vanhat V201 Enjoyerit. Me ollaan varmasti ropattu näitä niin paljon, että ei tuota minkäännäköistä ongelmaa. Niin, no takavalokin lähtee lihasmuistista. Näytäpä se lihasmuisti. Tosta auki. Sitten Tosta kynti. 8-milliset. Meinasi saada Niken sormen, kun jäi tohon pöydän ja kärryn väliin. Meinas tulla tämmönen. Otetaan takavalo, kaikki alalistat irti. Tältä puolelta tää kattolista irti, koska tää pilari maalataan uusiksi. Konepelti irti ja maalataan siis konepelti, tää etulokari, toi takakylki ja toi pilari. Niissä on sen verran damagea, että ei saa myllyttämälläkään hyviä. Ja poistetaan antenni. Tehdään Tota temppua en oo omalle vielä ikinä tehnyt. Mun mielestä se on hyvä, että ottaa tän pois. Kun Niin onkin. Nää on perinteisesti, tiedätkö, Mersu-antenni, nää on aina tämmösiä, kato. Mä katon Mut tiedätkö liikaa mitä? innostuin ja huitasin tonne takaseinään. Verta ja kyyneliä. Niin no, Päästetty. kyllä se itku vielä tulee. Se ei oo vielä tässä, mutta On mä myöhemmin. oon ihan varma, että se tulee. V201 Enjoyer ei saa takavaloa irti. No, takavalokin lähtee lihasmuistista. No niin. Sieltä lähtee. Noin. Katohan. No niin. Ihan ite. Siinä on vähän, kato. Noin list. No se ei tullut ehjänä. Jätkällä oli paljon parempi hantsi tähän lipsi-irjoitukseen. Ota Saku nää irti. Sakke ottaa. No se ei ollut Sake vääntää. Jätetään nuo tuohon hallin lattialle, niin Koppaa irti siitä. puhkee renkaat jollakin. Et nää on ihan perseestä irrottaa. Voiko siellä olla etupuolellakin joku? Nää on tuoltakin Nyt kun olisi kuule TikTok-live, niin joku saattais kertoakin. Jep. Mutta nämä on kyllä melkein sellaisia, että ei kannata lähteä edes kokeilemaan näiden irrotusta ilman, että on jo uudet klipsit olemassa. Ne on just semmosia, että ne napsahtaa joka kerta. Niin varmaan kyllä ollut sitten tässä autossa tolle. Ja sieltä. Ja sieltä naps vaan. Rikki, rikki, rikki. Sieltä meni kaikki rikki. Meidän kertoimet meni nyt ton takia. Niin meni. Tämähän on semmonen asia, mikä varmaan kertoo, että maalataanko me ovet uusiksi. Nyt pelkään pitää kutsua Arppi tänne paikalle. Arppi! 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 Arppi toi jeesaa! Arppi! Kato, mitä mieltä sä oot näistä? Tossa on pieni kukkanen. Maali lähtenyt tolle ihan snadisti. No kun niin mä mietin kans, Nyt että oikeesti pitää olla siistiksi tässä messuun. näähän ei näy tuolta alta, mutta It's gonna be here. Vaikka tää näyttää siltä, että mä lepään, niin mä oikeesti teen hommia. Me ollaan Sakun kanssa niin tiedäkö vanhoja V201 Enjoyereitä, että me ei tarvi nähdä niitä ruuvia, me tiedetään missä ne on. Tosta mun on kyllä pakko sanoa, että tota en ois välttämättä ite muistanut, että se Etkö? on just niinku tuossa. Ja puskuri vaan singahtaa pihalle. Ei se varmaan ihan singaha, mutta se voi kohta tippua. Kato, heitetään tänne kaikki pultit takas paikalleen, niin ne ei mene hukkaa. Jätetään nuo tuohon hallin lattialle, niin puhkee renkaat jollakin. Vai mitä, Saku? Minä ja Saku, vanhat V201 Enjoyerit. Mä en löydä liittimiä tohon oveen. Tilannepäivitys. Meillä vähän jäi toi kuvaaminen, mutta me keksittiin, miten ne piuhat lähtee. Saatiin ovi irti. Joo, eli monessa mielessähän tää auton maalipinta olisi ollut vielä säästettävissä, koska tämähän on ihan museokuntoinen 190 Mersu, mutta tässä on muutama semmonen virhe, mitä ei vaan käytännössä niinku pystynyt mitenkään korjaamaan. Ja yksi niistä löytyy tästä meidän ihan niinku pääpilarista, ja mäpä näytän teille, miltä tää näyttää. Eli tätä on ilmeisesti joskus korjausmaalattu tai jotain muuta, mutta tää on lähtenyt kuplaamaan tää maali täältä pilarin alta, ja tää on ihan täynnä tämmöstä vesikuplaa tuo lakka tässä. Tää on takanakin, niin kuin näkee, niin se on ihan kuplii toi pinta, niin tää on käytännössä tää pilari on pakko tehdä. Niin tää on nyt se syy, minkä takia myllytetään vaan osa-autoa eikä kokonaan. Ja myöskään sitten ei jakseta tässä kohtaa maalaa koko autoa, koska aiotaan tehdä tähän se kaarien nostoprokkis. Ja sit mulla on sen jälkeen ehkä fiiliksissä vähän muuttaa tää auton värisävyä, niin sen takia ei maalata nyt koko autoa, niin näillä mennään tässä kohtaa. Joku oman elämänsä
Mersu-korjaaja on joskus korjannut tätä Mercedestä ja täältä vähän niin kuplii. Täällä on sitten toinen. Siinä on tommonen... Joku on laittanut näkkäriä tänne. Ja niin kuin näkyy, niin täällä on armottomat hiomistalkoot. Ja kohta on kaikki Mersu-osat hiottu. Ja huomenna pohja maalataan. Aikaa on, onko meillä 10 päivää? 10 päivää. Rupee olemaan kohta niin kuin auto per päivä tahti, jos meinaa haluta valmistaa. Tasan 2 viikkoa tästä eteenpäin, niin ensimmäinen päivä ACS on jo ohi. Jep. Saapi juua videolla. Onpa lipokkaat pinnat. Oho. Se maalataan uusiksi. Sitten kurkataan, että mitä täältä löytyy. Tässä voi olla patti. Tiedätkö miten tää on muuten tullut? Tuolla kontissa on jotain tavaraa, se on heilahtanut ja se on tehnyt patin tähän. Mitä pienempi vika, sitä isompi leka. Peltiseppä. Ei oo enää pattia. Eikä tullut edes ihan hirveän isoa kuoppaa. No niin, nyt ollaan taas Mercedeksen parissa ja voin sanoa, että meillä on oikeasti todella kiire tämän auton kanssa tällä hetkellä. Auto on ihan älyttömän kesken vielä, kuskin puoli on pohjamaalattu vasta, sitä ei edes ole hiottu vielä ja meidän pitäisi olla messukeskuksessa ensi viikon keskiviikkona ja torstaina, jompana kumpana päivänä ja muutama päivä enää aikaa vaan jäljellä ja mua harvoin jännittää mikään projekti, mutta mua tänään oikeasti vähän jo jännittää, koska tämä auto on todella kesken. Mutta meillä on semmoinen ongelma, että tämän auton ilma-alusta on alhaalla eikä nouse. Ja syy siihen, miksi alusta ei nouse, on se, että me ollaan purettu se ilma-alustan koko ohjaussysteemi sen takia, että me lowrider maalataan se. Ja me ollaan teipattu sitä peltiä jo pelkästään useampia iltoja. Siinä menee tosi pitkä aika, kun tommosen lowrider-maalauksen tekee. Ja sen takia meidän täytyy saada tää lowrider-maalaus ensin loppuun ja sitten vasta päästään nostamaan tätä autoa ja laittaa tätä tonne kammioon. Nyt seuraavana lähdetään kuvailemaan sitä, että kun tehdään sitä lowrider-maalausta ja katsotaan vähän minkälainen siitä tulee. Nyt meillä on täällä tää meidän valmis luonnos tähän, eli tähän on teipattu aika hyvin nyt tää linja, mitä me halutaan tää tehdä. Ja seuraavana, mitä me tehdään, niin me laitetaan tähän suojamuovi. Tää on aika hyvä, 150 metriä pitkä muovirulla ja tästä on aika nopea katsoa tonkin kokoinen pala ja ottaa tosta. Oho, meinas lyö huti. 4 metriä pitkä, niin me saadaan useampi pala tästä samasta tehtyä. Ja avataan tosta vähän ja sitten laitetaan tohon päälle. Laitetaan tänne alle, pysyy vähän paikallaan. Ja sitten lähdetään leikkaamaan sitä muovia muotoonsa. Ja ihan kevyt painaminen riittää, koska tää on tosiaan niin turkasen terävä tää puukko. Täältä irtoaa tämmönen pala nyt täältä keskeltä ja tää me teivataan nyt sitten jäänyt muovi tähän kiinni tähän reunaan, missä äsken irrotettiin. Ja tää on aika tarkkaa hommaa ja tätä voi kokeilla kotona, mutta älä missään nimessä suutu, kun se ei ekalla onnistu, koska tää on vaikeeta. Teipataan tästä kiinni nyt tää tähän reunaa. Ihan vaan tolleen. Ja tässä on tärkeää just käyttää hyviä maalariteippejä ja siinä mielessä hyviä, että ne irtoaa myös sitä kohteesta. Mä se just tökkäs silmän tänne roikkuvaa MMJ-kaapeliin, niin pannaanpa tonne, on vähän ikävä yhdellä silmällä. Tuohon vielä yksi tommonen lisäteippi. No, nyt on ensimmäinen boksi suojattu ja vielä tuosta tommonen pala ja tosta tommonen pala, niin vedetäänpä ne sitten vielä tästä. Tosta noin. Sokeria tulee toi 6 kiloa. Siitä on tekijälle paljon iloa. Ja Rebelwerksilläkin terveisiä, että tämä on terapeuttista hommaa. Eikä mikään ihan vanha Scania jarruremontti. Toki on sekin, mutta on tämäkin. Ja viimeinen boksi vielä tästä näin, niin sitten ollaan valmiit tähän ensimmäiseen pitsinmaalausvaiheeseen. Sitten sen jälkeen pölyliinalla varmistetaan, että ei ole mitään likaa tuolla ihan älyttömästi ja tosta vaan kevyesti pyyhkästään läpi. Eli löydään pöytäliina tohon päälle. Tää on siis ihan oikeasti jonkunnäköinen pöytäliina. Kun mä maalasin mun ensimmäistä lowrider-maalausta, mä kysyin äitiltä, onko sillä mitään pizzaa. Se sanoi, että on siellä kaapissa, tuot takas. Ja sit mä kerroin, että se ei tuu saamaan sitä takaisin, se käski mennä Viirin kirpputorille ja mä astin ton sieltä. Ja tähän hommana ruiskuna mulla on tämmönen Color Tradingilta hankittu tosi edullinen pieni maaliruisku, ei montaa kymppiä maksa. Tää on tämmönen kynäruisku ja normi maaliruiskun väliltä oleva hybridiversio ja tää on aika hyvä kaikkeen tämmöiseen sutkuttelemiseen. Niin mä lyön tänne vähän pesään mustaa maaliin, niin sit vedetään. Ja tääkin on tosiaan Mipan liuotin maalia, niin 2 yhteen ohenteella vedetään tämmönen.
Safety first always, paitsi pikkuruisku hommissa. Nyt lähdetään vetää tota pitsiä päälle. Sitten seuraavaan kohtaan. Ensimmäiset pitsukuviot on nyt vedetty sinne ja nyt lähdetään seuraavana poistamaan nämä suojamuovit kokonaan pois tästä pinnasta. Tästä täytyy olla kans hyvin varovainen, ettei repee mitään ylimääräistä. No ja sitten varovasti. Hyvinhän ne tuntuisi tosta lähtevä. Ja se mitä pitää varoa nimenomaan se, että noin meidän oranssit rajausteipit ei lähde tuolta mukaan, koska me halutaan nyt vaan tää suojamuovi tästä pois. Voi perse, meillä nyt kävi just tää mitä mä äsken sanoin, eli tää meidän rajateippi lähti tänne mukaan. Nyt meidän täytyy koittaa saada se takas tohon. Tää on aina aika vaikeeta laittaa, vitsit sentään. No tuolta täytyy vähän leikata varmaankin jos sen sais. Kokeillaanpa saadaanko me tuolla skalpellilla pelastettua sitä. Tätä mä tarkoitan, tässä et sekunnin vähän vaan irrotat jotain niin käy jotakin. Saatiin, noin, Heti mennäs lähtee homma perseelle. Ja vai perse, saadaanko toi tosta ehjänä? No se saatiin ehjänä, eli nyt sitten, ja mummolle pitsi takas kaappiin ja tuumataan, että en kyllä muista mikä siihen on kaatunut. Kyllä se ihan puhtaana on sinne laitettu. Ja muovi tohon taas paikalle ja sama toistuu, pannaan vähän tonne alle se. Ja sitten taas leikataan seuraava kohta ja vedetään tähän keskelle nyt tällä kertaa. Noin. Tosta vaan näin. Teippan. Meillä loppu teippi ja mistä mä saanut sitä lisää? Onks mulla sitä lisää? Ja Marko on onneksi Color Trainingilta pitänyt huolen meidän vihreiden teippien varastosta. Ja takaisin. Ja veto jatkuu. Ja istu siihen. Isot linjat on näyttäviä aina mun mielestä. Ja sit säädetään ruisku niin pienelle kun se ikinä vaan menee. Nyt näette tää on ihan kuin tää vastaa kynäruiskua pienimmällä teholla, eli saa todella pienelle. Siksi tää on aika hyvä ruisku. Jos haluaa tehdä tämmösiä kuvioita, mutta ei kynäruiskua kuitenkaan koe tarvivansa, niin tämmösen saa tarvita. Sitten lähdetään kokeilemaan tätä hommaa. Noin. Tää on mun ite tekemä tää sapluuni, tää on vähän vaikea käyttää, koska tää tekee vähän epätasasta tosta, mutta ehkä se ei haittaa. Tärkein on tää etuosa, niin nyt mennään tällä eteenpäin kuitenkin. Vittu, mä vedin mä suhautin tästä keskeltä. No niin, tätä mä tarkoitan. Tää on just tämmöstä. Turpa kiinni. Mä vedin tohon päälle. Suoraan ton edelliseen yli vaan. Tää? Mihin tää ampuu? Ja täydellinen siitä ei tuu nyt tosta, mutta se alku näyttää oikein hyvältä ja ilmasäiliö tulee tähän ja toi ohjausyksikkö, niin tästä saadaan ihan siistin näköinen. Mutta sitä mä tarkoitan, että älkää ottako liikaa paineita. Tehkää, harjoitelkaa. Se yleisilme on tärkeä. Ja tässä mun ois kannattanut käyttää kynäruiskua, koska tää on niin vaativa ja tarkka ruiskuttaa. Mä en tällä pysty tähtää ihan niin hyvin, mutta hyvä tästä tulee. Noin, semmoista. Sitten tehdään seuraavana varjostukset siihen viereen. Eli vedetään tänne reunaan pieni varjo. Mun mielestä siitä tuli ihan siistin näköinen. Noin. Selkeä. Ja sitten otetaan taas varovasti teipit pois ja katsotaan mitä meille jäi käteen tästä hommasta. Vaiheelta se vaan etenee. Kyllä tästä voi tulla oikeesti ihan näyttävän näköinen. Nyt vaan kun ei ryssittäisi mitään ihan hirveän pahasti. Sä oot saanut tämmösen astetta rajumman skalpellin nyt. No, se on tattari suon pojille, kun siellä on sen verran väkivaltainen nuoriso. Napit kaakkoon taas ruiskusta, koska sitten on taas isoa pinta-alaa. Eli meikäläinen vetäisi seuraavat palat tohon auki ja lähdetään laittaa näihin mustaa maalia tähän päälle. Ja nää maalataan ihan yli asti vaan. Näin. Sitten tää toinen. Vähän pölyjä tosta pois. Ja näin. Tää oli ihan tämmönen veto. Ja sit nää riisutaan nää keskimmäiset teipit ekana tosta ja siinä on tää skalpelli avuksi. Voi lähteä aika lailla heti ottamaan ihan vaan siksi, että silloin ei ainakaan ole niin iso riski, että repee maalia mukana. Eli tänne tulee tämmöstä raitakuviota nyt tänne kuvioon. Meinas käydä pikku mistake.
Vähän tökkäsin sormella tänne, mutta no. Niin sanotusti tuli tökki mun bisneksiin. Noin. Sitten meillä on vielä yksi vaihe, mikä tähän tehdään, eli me tehdään semmosia poikkiviivoja näihin pitkiin viivoihin ja sit se tehdään nyt. Ja mä halusin tehdä tähän Mersuun tosi yksinkertaisen maalauksen, eli tässä ei ole mitään monimutkaisimpia kynäruiskukuvioita, vaan tää on suhteellisen tämmönen simppeli. Aina vähän kuivaa, ettei maaliista ala roiskuttaa. Ja näin. Sitten olisi vielä, että tehdään varjostukset näihin näin, niin voidaan irrottaa noikin sit pois. Ja ehkä sieltä rupeaa teillekin nyt kotikatsomoihin pikkuhiljaa vähän tää idea täältä aukenee, että mitä me tehdään. Niin se vaan etenee. Tästä tulee kyllä ihan sairaan makea niinku kontinpohja ilma-alustalle. Mä en edes muistanut enää, että osaanko mä tehdä näitä, mutta laitapa kommentoja, että osaako Arppi vielä tehdä lowrider-maalauksia, koska mun mielestä mä ehkä sittenkin osaan vielä, koska tää on aika makea. Noin. Vitsi, tää on hieno. Ai että! Tulee taas kerran kyllä priimaa settiä. Oi voi voi. Huhhuh. Kyllä kelpaa muuten. Sitten olisi vielä tänne varjot. Ja teipit irti taas. Noin. Uhuhu. Sitten leivotaan keskikohtaan vikat setit ja vedetään tää kuntoon. Mut vielä vähän aikaa maltatte, niin päästään sinne. Seuraavana vähän varjostellaan näitä uusia kuvioita, mitä mä tein, ja lähdetään kokeilemaan, mikä tää on tää meidän uusi setti tässä. Mä en oo ikinä ennen tehnyt mitään tän näköistä, niin kokeillaan nyt nähdä, että oliko paska idea vai hyvä idea. Tosta vaan napsii viimeisetkin pois. Ja sit vedetään viimeinen varjo. Mä oon oikeesti ihan erittäin tyytyväinen tähän. Tää on ihan hito hieno. Vittu kun saadaan vielä toi lakka tohon päälle ja se rupee niinku kiiltämään, niin sit on kyllä hyvä. Tosta pikapurkki kiinni ja DV1 lakataan. Ai että! Ja me maalattiin tosiaan tähän ilmasäiliönkin tämmönen samahenkinen lowriderin maalaus, mutta ei ruvettu sitä tässä erikseen speksamaan, koska taas on ollut älyttömän pitkä tää meidän maalaussetti. Tulee kyllä hyvä. Tää on hyvä. Nyt katsotaan lopputulos, kun nää on kuivunut ja mä vedän nää loppuun ja sit sekataan. Ja nyt saatiin lakkautua loppuun nuo osat ja sen jälkeen asennellaan komporat ja muut systeemit takas paikalleen. Eli tää on tosi simppeli laittaa. Meillä on valmiit reijät täällä ollut, komporat paikalleen, mutterit tuolta takaa kiinni. Keskusyksikkö takas paikalleen, ilmasäiliö takas paikalleen ja kaikki takas kireelle. Ja sen jälkeen asennellaan tää yksikkö takas tonne auton konttiin paikalleen. Nikki on ottanut vähän liikaa brenkkua viime yönä. En paljon. Sammuinen tonne Mersun takaronttiin. Liekkä sieltä tokeneen ennen messuja. En paljon. Ai että, sinne sulahtaa. Ei muuta kuin poika konttiin ja Joa ranttaa ja jättää sinne se varapyörän kotelo. Eikä sitä sinne laiteta. Ei kun lyödään tää vähän. Mä jo mietin, että jos meillä vararengaskin on jo jäänyt matkan varrelle, niin varmaan tässä kohtaa me enää tarvita. Ai että mä sanoin, että tästä tulee nyt kyllä tyylikästä tästä meidän setupista. Ei oo enää ihan niin röökinä, mitä se ensimmäinen vedossa. No niin! Siinä se on. Oi veljet. Vitsi tää on hieno. Laitetaan kuviin, niin se vaan persestä. persestä. Vilkkuva valo tonne ja nyt tää on aika hermeettinen, kun tästä ohi mennessä keskiolut kädessä kävelee messuhallissa ohi. Mä väikän, että tuo on aika komio. Oh, no reunat pitää vaan putsata kunnolla kaikki hyvin. Onkohan meidän yhteistyökumppani NR Customs nyt tyytyväinen tästä pohjapleetistä? Laitapa kommentteja, että onko tuolla
Nerin porukka mielissä. Mä veikkaisin, että kyllä ne varmaan on. On. Ai niin, vielä yksi asia. Niin kuin varmaan kaikki muistattekin, niin tämä meidän Lowriderin maalaus oli ainoastaan sidequesti sille, että tämä auto saatiin takas renkailee ja että tämä ylipäätään voidaan ajaa takas tonne kammioon, että me voidaan suorittaa tämä itse maalaus. Nyt päästään taas sen oikean aiheen pariin. Niin mä katon mietin, että miksi mä sen otan keskelle, jos mä vaan tätä puolta maalaan. Niin. Ja nythän me levitetään taas tätä Color Tradingin mahtavaa 4 metriä leveätä muovia koko auto yli ja sen jälkeen leikataan tarvittavilta osinsa irti. Niin tää on kyllä kaikkein helpoin ja kätevin tapa autoa suojata. Kyllä. Helpolla. Kerras tulee suojattua kaikki mitä ei halua maalaa ja on näppärää hommaa. Tästä vaan vedetään niin. No. Menee toisen puolen vanteet ja kaikki mahdollinen kerrasta piiloon. No niin, nyt olisi Mersu suojattu ja seuraavana sitten ihan perus rasvan poisto. Eli vedetään rasvan pois tänne pintaan ja pyyhitään pois. Tässä kohtaa sitten tosiaan täytyy olla huolellinen, että poistetaan oikeasti kaikki lika ja rasva mikä siinä pinnassa on, koska se kyllä tulee muuten näkymään siinä lopputuloksessa, jos se on huonosti tehty, niin ihan rohkeasti vaan kunnolla ainetta ja vaikka 2 kertaakin, niin tulee puhasta. Ja nyt vihdoin päästään maalaamaan tätä meidän Mersua ja siihen vedettiin muovi päälle ja teippailtiin kaikki ja äsken vielä rasvat putsaltiin siitä ja seuraavana nyt sitten pikkusen vielä ilmaa puhallellaan pintaa ja sit vedetään pölyliinalla ja sit ruvetaan vetää värimassaa päälle. Nyt laitetaan tää kertakäyttökippo tänne noin ja värinähän meillä on tämä Mersun oma 199 Safety First Always. Ja mä käytän vesivärimassan kanssa kiihdytintä, se kuivaa nopeammin kuin ohentajan kanssa, niin on toimiva setuppi. Siihen vaikka ton verran ohennetta ja sit sekoitellaan värimassa notkeeksi. Ja maski päähän kun maalataan. Ja sitten aletaan ruiskimaan värimassaa päälle. Vedetään tuohon ihan ensimmäinen kiekka päälle ja sitten vielä sen jälkeen hetken aikaa kun on kuivunut niin toinen kierros päälle ja sitten sen jälkeen mä olen sen laskenut sillä reilun baarin painella siihen vielä muutaman sumukerroksen päälle, niin pitäisi tulla tasainen väri siitä sitten. Sitten vaan vesivärinkään oottelee kunnolla, että kuivuu aivan täysin mataksi ja sitten vedetään lakkaa päälle. Ja sitten ennen lakkausta niin vielä vanhaan tuttuun tyyliin, niin pölyliinalla viimeiset pölyt poikkeen, niin tulee sitten priimaset lakat. Sitten mä sekoittelen lakat siihen ja vedetään. Joutuu huikkailla tonne jätkille, että älkää käyttäkö paineilmaa, kun mulla flippaa tää koko laite. Ja sit vedetään. Joo, jos on yhtä pieni painelmajärjestelmä mikä meidän hallissa, niin jos joku samaan aikaan rupeaa jotenkin hiekka puhaltamaan, niin voin sanoa, että näkyy ihan suoraan siinä, että miten tommonen ruisku työntää lakkaa läpi. Sen takia joutuu välillä ihan sanomaan, että nyt vähän rajaa sen painelman kanssa, että koitetaan täällä lakata. Joo, tosiaan Niko, te meidän mediamies, niin on monta kertaa pyytänyt mua lakkaamaan kotarin linssi, ja mä oon varmaan 12 kertaa jo unohtanut lakata se, joten nyt tuli ihan videotodistusaineista, että on lakattu linssi, ja tuli kiiltävä. On lakattu. Sitten odotellaan hetki. No niin, sitten vielä nakataan tuohon toisen lakkakerros päälle, ja sitten vaan auto ulos kammioista ja ruvetaan tsekkaamaan, että mitä meillä on vielä siinä jäljellä ennen messuja. No niin, saatiin Mersu kammiosta pihalle ja on se nätti ruveta iskeä vähän osia paikalle. Mutta nyt täytyy lätkiä tänne vähän valojen muttereita. Nämä on just semmosia, että tippuu hyppysistä nakkisormista ja pyörii tonne jonnekin kontin pohjalle. Ja itse on ainakin aina välillä semmonen nakkisormi, ettei mitään rajaa. Näytä muuten peukalo damage. Joo, kokeilin Nikon potkulautaa siis oikeesti. Mä en oo ikinä. Tai mä sanoin, että mä vedän sen rälläkällä poikki. Mä nyt on ollut aika armollinen ja se on vieläkin tuolla. Että jonain päivänä voi olla, että you don't have a scootti. You don't have a scootti anymore. Tästä tuli hieno. Hell yeah. Ja niin, vaikka nyt näyttikin, että auto etenee, niin ei meidän ongelmat vielä loppunut. Moni varmaan miettii, että minkä takia tämä auto käynnistettiin boosterilla, ja sehän johtuu siitä, että meidän autosta on mennyt laturi rikki. Mistään ei löytynyt kuitenkaan uutta laturia vielä tällä varoitusajalla, ja sen takia me ollaan turvauduttu käytettyä laturi, joka pitäisi löytyä lähistöltä. Me saatiin tietää, että meidän kaverin pihalla olisi tämmönen rikkinäinen kolaroitu Mersu, ja siinä voisi olla meille oikein ehjä laturi. Ja ainoa auto, mikä meidän pihalla toimii, on Sakun kaksovinen, tuplaturbollinen urheiluauto, ja nyt me kysytään Sakulta, saisiko me lainaa tänne reissuun. Saku! Me tarvitaan Nikon kanssa McLaren, niin lähdetään Varkaisiin. Ai että! Kaksovinen, kaksoisturbo ahdettu McLaren, ja tää ei ollut käynnistämistä varten, vaan se on niitä hiiliä varten. Ja tosta tää on niinku, tää on sportti eli sport eli manuaali. Ja tosta Vähän heitti tää sporttia tyyli ajaminen tähän.
Vitoselle ja silti vastaan. Köyhyys haisee pihalla, mä paan ikkunan kiinni. Älä kuvaa, tää on vieläkin pialo, älä kuvaa. Joo, eli kiitokset Sakulle auton lainasta. Joo, kiitoksia isosti. Ihan mahtava auto. Isot kiitokset. Kyllä mä veikkaan, että tää ostetaan sulta vielä pois. Joo, kyllä sudet sen sieltä syö. Joo, että tästä vielä hyvä tehdä. Täältä meillä tosiaan pitäisi löytyä semmonen Mercedes, missä olisi nuo hiilet vielä ehjät, niin käydään katsomassa. Täällä meillä on M103 moottorilla oleva Mercedes. Ja tämähän oli ihan älytön tuuri, että me löydettiin tämmönen auto, missä olisi meille oikea laturi. Ja nyt tulikin sit oikeasti semmonen ongelma, mitä ei oltaisi enää tähän kaivattu. We have a problem. Voi persee. Tässä on erilainen laturi kuin mulla. Sitten me keksittiin vielä toinen oljenkorsi, mikä meillä on käyttämättä. Elikkä meidän yhdellä tallilaisella Jauskilla niin on ollut vanhoja mersuja iät ja ajat. Ja meillä tuli mieleen, että oiskohan se jossakin hyllyssä just tuommoista laturia, mikä tuossa meidän mersussa. Ja me lähdettiin saman tien katsomaan. Mut jos jossain on jotain mersuosia, mitä voi tarvii, niin täällä. Jos niitä on, niin ne on todellakin niinku unohdettuja osia. Ystävämme Aleksi on harrastanut vanhoja mersuja iät ja ajat. Just se, mitä täällä voi löytyä, niin joku laturi, missä on ehjät hiilet. Ja ei ollut apua tästäkään osavarastosta, koska sieltä ei ihan oikeasti myöskään löytynyt meille oikeanlaista laturia tai niihin hiiliä. Mentiin takas ton mun auton luo ja ajattelin siinä sitten, että kokeillaan nyt vielä käyttää nämä hiilet kerran irti ja laittaa takaisin. Ja ihan oikeasti se auto rupesi lataamaan, vaikka me oltiin tehty tälleen aikaisemminkin ja sillä ei ollut mitään vaikutusta. Me Sakun kanssa toivottiin 13 ihmettä, mutta saatiin vastaksi 13 volttia akujännitettä. Eli meikäläinen purki hiilet tuolta, putsasin liittymät kaikki ja melkein 14 volttia. Tuollahan 12 tuumasta soittaisi niinku ihan täydellä höyryllä. Tonnisella vahvara rekkarilla. No niin, kato hei. Ei kato kun... No niin. Jumalauta. Vetoja. Hyvä. Nyt on hyvä. Sammutappa sen, kun se hajoaa. Täällä pitää ajaa sinne Helsinkiin. No joo. Annetaan hetki. Laturihan toimii ja ilmalinjoja vähän tiivistettiin ja jos jopa äsken saatiin tää nyt niinku pihalle käytettyä kerran, ajettiin takas sisään ja nyt sit vihdoin saadaan laittaa nämä meidän harmaat listat paikalleen, koska näähän on tosiaan eri väriset, mitä nämä on tehtaalta alun perin ollut ja sen takia mua erittäin paljon kiinnostaa, miltä tämä auto oikeasti näyttää näiden listojen kanssa. Nämähän on hyvin simppeli laittaa samalla tavalla, mitä purettiinkin, eli ensin laitetaan helma tonne ja sen jälkeen nämä ovien listat ja sitä kautta tää niinku kasaantuu väsittää ihan sikana. Siis niinku, en muista milloin viimeksi väsittänyt näin paljon. Että niinku alkaa taas tuntumaan. Sanotaan, että mä en muista kuinka pitkä on taas ollut niinku rakennuskausi. On se varmaan niinku, olisiko se joulukuusta asti niinku päivittäistä ollut. Niin on se aika kauan. Se alkaa jossain kohtaa uuvuttaa. Se on joka maanantai ja energiat alkaa alusta. Se on tulee täydet palkit akkuun. Ja sanotaan, että akun käyttökapasiteetti on vaan ehkä vuosien aikana vähän pienentynyt. 100 pinnaa on oikeasti jäljellä 74. Kittiin hirveällä vauhilla listoja ja puskureita paikalle ja pikkuhiljaa se Mersu rupesi kasantumaan ja näyttämään valmiilta. Meno oli tässä vaiheessa jo ihan todella väsynyttä ja justiin jaksettiin edes näitä laittaa paikalleen. Kotti et soita. Soita Veiko. Onks toi uusi? No onko nähnyt joskus? Jumalauta, jätkä laittanut lompakolla leveäksi. Aika makea. Ja vaikka maana uusi osa onkin, niin lyömällä nää on ennenkin lyöty. No niin, ja sitten kun Mersu on kyseessä, niin viimeisiä osia, eli maski. Ja tässä meillä on tähti poikki. Mä joudun hakemaan tähän uuden tähden vielä, mutta sitä ennen niin asennetaan krominen maski keulaan, niin nähdään miltä rupeaa Mercedes näyttämään. Tää on niinku varmaan tämmösen vanhan Mersu legendaarisia osa aina tää maski. Siksi mä ajattelin, että kuvataan nyt maskin laitto kohta. Ei tästä tule mitään, voi vittu. Viimeisiä ruuveja maskiin. Naapurilla on 88 vuoden Opel, minulla on upo uusi Mersu. Enää minä koskaan autoani aja, mutta Samari vie on se kovempi kuin naapurilla. Katsotaan miltä se maski näyttää. Ja nythän se Mersu rupeaa oikeasti näyttämään hienolta autolta. Vielähän siinä on muutama juttu, varsinkin vanteiden kanssa on vielä tekemistä, että saadaan ne paikalleen. Ja jos sä oot oikein Mersu-fani, niin kannattaa ihan suosiolla skipata tää seuraava klippi, koska tää ei ole välttämättä ihan parasta katsottavaa sulle.
Ja pakko kyllä nyt ihan itekin sanoa, että edes MB Mononen ei pystys katsomaan nää sormien läpi, koska tää on oikeesti aika törkeetä se. Että vähän lamelli laikkaa vielä perään. Niin. Joo, meillä ei noin 3,5 vanteet mahtunutkaan tonne paikalle, niin ajattelin, että mä teen vähän tonne tilaa, niin mä nyt leikkasin tähän museokuntoiseen Mersuun, niin täältä ihan kylmän viileästi kaikki nämä pokkaukset veken, niin älkää kertoko tästä menekään OEM-liittoon, kun alkavat soittelemaan. Joo, niin se Raamatussakin sanotaan, että ei ole vääränkokoisia vanteita, on vaan vääränkokoisia autoja. Kokeillaanpa, miten se napsahtaa nyt sinne se vanne. Ja mä väitän tässä kohtaa, että monikaan, joka ei oikeasti tosissaan ole stansehommia ikinä harrastanut, niin ei tajua sitä, että minkälaisia uhrauksia tehdään näiden autojen eteen. Mulla on tämmöistä erittäin harvinaiset 3,5 vanteet, ja mä joudun näitäkin reikiä oikeasti isontamaan, että ne käy epäkeskopulteelle, leikkaamaan museomersusta kaaret mutkalle, ja ei ole vieläkään varmaa, että saadaanko näitä vanteita tuohon autoon. Ja nyt katsotaan, että saadaanko vai leikataanko lisää. No ei se mennyt sinne vieläkään. Me ruvettiin miettimään, että millä me saadaan kamberia lisää sinne, kun me ollaan jo sorvattu noita meidän iskarin yläpäitäkin. Niin Ja sit... nyt tulee E36 ja V201 omistajien kikka. Elikkä prikkakamberit. Ja nyt vielä tääkin. Tää oli oikeasti ihan viimeinen niitti tähän koko touhuun. Elikkä tää etukamberin lisäysoperaatio, joka on myös aika erittäinkin laiton ja radikaali ratkaisu. Tää on tosiaan tämmönen prikka, joka kuuluu tietenkin aina niinku pultin väliin, niin kuin kaikki tiedätte. Niin nyt tulee se kikka, eli katsotaan toi pois tosta. Pieppä Nikke, toi on meille tosi tärkeä nyt. Ja sitten otetaan tää toinen täältä kanssa pois. Ei saa. Pajat sä. Ja nyt meillä on 2 näitä. Ja mitä me nyt tehdään, niin nyt mä otan talttaruuvarin ja näytän teille magic trickin. Ja älkää kysykö kamberin asteita, koska ei mitään käsitystä. Mutta kyllä, pitikö toi johan löystää, mutta kiristikö se johan mun ikinä toiselta puolelta tästä yläputtiin? Tää laitetaan siis tonne väliin. Niin se luonnollisesti kääntää rengasta vähän näin. No eikä se mitään luonnollista, mutta kyllä se silleen just jotenkin kääntää. Ei siinä kyllä varmaan mitään luonnollista ole, mutta kyllä se kääntää. Ja kyseessä on todellakin asennusvirhe, koska tällä tätä ei kuulu tehdä. Mutta se mitä tässä tapahtuu on se, että kun me laitetaan tuonne iskari alakiinnityksen väliin prikka, niin se työntää meidän olka-akselin alapuolta ulospäin ja luo lisää kamberia tähän autoon. Ja tää tehdään nyt vaan radikaalitilanteessa sen takia, että saadaan ne vanteet istua tähän autoon. En suosittele tekemään tätä itse. Sitten vähän veistetään rengasta, että istuu vähän paremmin paikalleen. Tää on kyllä tämmöstä tää stanse-hommaa, että tässä ei oikeesti helpolla pääse. Varmaan oppii enemmän kuin jossakin offroadissa. Ihan varma. Mutta aika kuullut sitä, mä justiin tänään kuulin, että trackikuskissa vaan ruvetaan. Kaikille, että mä olin erittäin väsynyt tässä, kun tätä kuvattiin, ja en missään nimessä haasta pahaa verta offroad-miehille, vaikka onhan se vissiin vähän semmonen laji, että siihenkin ruvetaan tästä stanse-homman rinnalla. Seuraavan kerran, kun mä näen joku rengasliikkeen tarjoukset, alle laittaa 4,9, niin mä vien saman tien sinne. Sitten ei muuta kuin testaillaan, mitä se sanoo. 190 on maalattu. Että tuun lähemmäs, mä puhun sille kameralle. Nyt on sitten jännät paikat, meinaa, katsotaan miten meidän Mersun käy, istuuko vieläkään. Aika hyvä. Onpa hyvään korkonen, kunnon herrasmies. Otapa toilta puolelta pois nyt. Meikä lähtee nyt S-Markettiin like never before. Ei mitään toivoa, että tää takanen menisi. Mut toinen ei. Ei siinä oo mitään, mutta se toinen puoli on. Ei vaan niinku lähellä, tiedätkö, vastustaa ja vastustaa ja vastustaa ja toi ei oo niinku... Toi ei oo niinku juman kautta ei oo lähelläkään toi niinku... Se mikki ei kuulu näkyy. Niin tää ei oo lähelläkään niinku tää... niin meidän kaari, sitä mitä se pitäis olla. Ja some space, elikkä tehdään vähän vittu tilaa tänne. Lämpöä jos sais tätä tuolta, meillä itse on valmiina se tuolla, kun saattaa olla joku toinenkin homma, mihin sä tarvii, kun veikät. No, niin, mutta toinen on tää kaari, tää on kans. Herra on hyvä lämmittää sen verran kun Hyvä, haluaa. että vaihteet päällä ja... Se olisi ACS tälle. Hyvä fitment meillä. Onks Mersussa siis sama kuin Pemaresta, jos on tunkilla, niin ei mene ovi kiinni?
Eli mankelointitutorial. Ensin leikkaa rälläkällä kaikki pois, mikä ei näy ulkopuolella. Sillä saadaan vähän sellaista joustoa siihen kaareen. Sitten Anna niin paljon lämpöä, että maali kuplii. lähdetään tämmöisellä tekee... Varsinkin 2 päivää ennen vanhassa ACS. Mercedesessä, kun on yksi pyyhi, niin menee vähän näin. Tiedätkö se vähän... Joo. Joo, niin näet kun Mersu yksi pyyhi hirveellä kaatossa tällä Hämeenlinnan väylällä. Muutaman kerran näin. Sillä että sä tunnet, sillä että se maali ei pala. Jos sun maalissa on kuplia, niin you fucked up, koska lämmitit liikaa. Mut lämmitä silleen, että maalissa ei oo kuplia. Joo. Eli silleen sopivasti. Maalia ei kannata laittaa kuplimaan 2 päivää ennen ACS. Sen voin kertoa. Se ei oo myöskään ihan vörtti. No niin, nyt on lämpö. Sitten ei muuta kuin lähdetään täältä Johan kun mankeloi kamerin tilan kanssa, niin nyt mä sit lämmitän nää uudestaan, että meneekö Mersun pyyhkiä taas. Kyllä. Sitten väännetään semmoset sirppikaaret, että oksat pois. Se täältä tälleen näin. Niinku kompaktissa aikoina. Niin, tai Arpi, oliko ensimmäinen 190? Ei ollut ensimmäinen. Arpin varmaan 15. Pilattu jo aika monta siinä kohtaa. Arpin varmaan 15. Meikä pakoputken pätkällä rengasta vasten mankeloi sille sirpit, kun ei mahtunut talvivillarit pyörimään. Arppi tekee tommosen ruskean pemarin tuohon pihalle. Mä luulen, että se on sieltä eestä liian vähän. Veikka, että se on ylipäätään todella liian vähän. Kyllä, eikä tullut edes sirppikaaret. Ei vielä. Äijä on ihan epäonnistunut elämässä, kun ei onnistunut tekee sirppikaaria. Moi! Se uusi vedos. Renkaan asentaminen on terapeuttista hommaa, varsinkin kun epäkeskopultit ei kanssa sovita renkaita. Oi, kun nätisti menee. Nätisti meni. Ei muuta kuin hinkkaat ees taas vaan, niin hyvä tulee. Meillä tuli ruosteet tuolta, kato ruosten removous. Rutiineen vaan ja aina tulee lisää. Siinä on teille fitmentti, kattokaa sitä. Toi kumi vaan niinku antautuu. Mä haluan oikeastaan auto ulos täältä. Mä haluan tämän käyntiin. Muista nostaa ennen kuin lähet. Joo. Ai että! Sitä on kyllä hyvä Mersu. Todennäköisesti sä mietit, mitä ihmettä me tehdään jossain kallion vieressä, mutta se johtuu siitä, että edellisessä klipissä mua oikeesti väsytti jo niin paljon, että pakko ottaa oikeesti pikku tämmönen aika lisää, ottaa ihan uudella freshillä, keväisellä lähestymistavalla tää homma haltuun. Me halutaan ehdottomasti olla kehittämässä paljon meidän sisältöä ja sen takia me halutaan tietää, että minkälaisia juttuja te haluaisitte nähdä ylipäätään täällä meidän kanavalla ja mistä sä oot tykännyt erityisesti vaikka tässäkin videossa. Seuraavana katsotaan, miltä tämä meidän Mersu näyttää, mutta sitä ennen nyt klikkaa tää kanavatilauksen ja kommentoi tähän videoon, että mitä sä haluaisit nähdä meidän videolla ja nyt lähdetään tonne päin kävelee ja siellä on meidän Mersu ja näette ihan tälleen näin niinku keväisessä auringon paisteessa, että miltä se auto näyttää. Let's go! Mun mielestä tästä meidän Mersusta tuli ainakin ihan älyttömän makea auto. Ja semmonen asia, mistä mä haluan kiittää teitä kaikkiin. Meidän kanavalla on kohta 5000 tilaajaa. Alle vuodessa tämmöisellä tupakkasuu-meiningillä päästy näinkin pitkälle, niin erittäin paljon kiitoksia teille kaikille. Ja laittakaa ihmeessä oikeasti kommenttiin, minkälaisia asioita haluatte, että me kehitetään näissä videoissa, minkälaisia juttuja kuvataan, mitä tehdään. Ja nyt oikeasti, please, auttakaa meidät 5 tonnia, ei ole pitkä matka enää. Iso kiitos, kun katsoit videon ja nyt pysykää tuunattuna. Seuraavaan meidän videoon Mars matkaan siitä ja se on moro.